Jack Budisin johdolla ja kiekko kulmaan. Jollain lailla kyllä edelleen IFK on nälkäisempi tässä ja TPS häviää vähän kaksi kamppailuja järjestään. Kankaan perään Osteen ja siinä on lähellä Mikke Max Osteenin 47 maalittoman ottelun putken päättyminen lähellä. Tässä se nähdään vielä hyvästä kattokamerasta, kun Tirrosella on tuo Mailakin kanssa, Otteen kanssa vähän vaikeuksia. Kuitenkin vaihto kesken, joten Björnstrand tulee yksin sinne alueelle, Kankaanperä pysäyttää hänet. Kiekko Nykopille, Budis paikkaa ja maali! Sieltä Jack Budis avaa tämän ottelun maalihanat vieras johtoon. Nykopilta kiekko karkaa, pahasti polttelee ja siitä Budis pääsee kiittämään. Ja ohittaa Atte Engrenin hanskakäden puolelta. Jack Budis, Oula Palve siinä vierellä pääsee tuulettelemaan. Tässä vielä kertaalleen päädystä tuleva kiekko, joka Nykopilta karkaa. Ja Jack Budis, nälkäinen saalistaja, on paikalla 27-vuotias. Kolmatta kauttaan Euroopassa pelaava yhdysvaltalainen. Osteen heittää päätyyn. Perään menee Anton Lundell. Tepsiltä kaksi pelaajaa on siellä myöskin kahinoissa mukana. Lukka kolaa tämän jälkeen Osteenin jääpintaa, mutta Osteen on se nopeasti ylös. Jatkaa taistelua pitkänen viivaan. Mutiin virittää. Kiekko pomppii maaliin. Pomppii siitä Ilmari Pitkäsen kautta nähdäkseni sisään. IFK tasoittaa yhteen yhteen. Juha Mutinin viivalaukaus ja nelosketju jäällä, kun peli tasoittuu yhteen yhteen. Tästä se nähdään, pitkälle pelaa viivaan, Mutin laukoo ja siinä ovat sekä Lundell Osteen että viimeisimpänä myöskin Pitkänen tuossa maalin edustalla. Ja Juhan Mutinin nimiin tämä maali merkitään. Hannu Kuru vastaan Juhani Tyrväinen, aloitusvoitto TPS:lle ja kiekko keskialueelle. Kuru. Gormley, Purel pääsee tökkäämään Raskille, Rask laukoo kiekon sisään! TPS ei päässyt sen edellisen pitkän kiekon jälkeen vaihtamaan ja menettää kiekon puolustus sinisellä. Erik Purel tarjoaa Joonas Rask ja peli on 2-1. Ja jatkaa vahvaa tahtia. Vain kaksi ottelua ilman pisteitä. TPS:n puolustuspelaaminen on tällä kertaa huolimatonta. Brandon Gormley on siellä viivalla. Ja kiekon riistää Erik Turell, joka rokottaa tällä tavoin myös entistä seuraansa. Ja sieltä pusua katsomoon Turelle. Katsottuna oikealta puolelta. 1.25 TPS ylivoimaa jäljellä. Jälleen ottaa Palve tärkeän aloitusvoiton. Ja Filppula pääsee pyörittämään. Budis on maalin edustalla. Palve. Hyvä lätty Heikkiselle. Heikkinen liikkuvat taakse! Ja verkko heiluu! Se on kaunista! Ilari Filppula tarjoaa lätyn ja Ilkka Heikkinen iskee siitä kiekon sisään. Puolustajien maali ykkönen. Ja hyvä on tahti nytkin. Siitä Palve. Ja Heikkinen tulittaa. Oula Palve heittää lätyn Heikkiselle. Ja maalin kattoa kohti 2-2. Kaunista, kaunista katsottavaa Oula Palvelle. Kolmas syöttöpiste. Jättää Raskille, Raska alueelle sisään. Ja näin tulee Ryan O'Connor, joka laukoo, tai oikeastaan syöttää lopulta. Ei kuitenkaan tulosta, Kaapo Kakko läpiajoa kärkkyy, Oula Palve, siellä maestro läpi, Palve ratkaisee! Oula Palve, artisti ratkaisee TPS:lle 3-2 jatkoaika voiton, ja TPS katkaisee 8 ottelun tappioputkensa IFK:ta vastaan. Näin tulee maalin takaa rinnalle. Ja lopulta komeasti voittoon. Se on Brandon Gormley, joka antaa tämän vapauttavan läpisyötön. Ja Oula Palve rauhallisesti kämmeneltä Engrenin kilpikäden puolelta takakulmaan. Ja Turun palloseura käy hakemassa 2 pistettä Helsingin jäähallista.